En mä muista. Eikö sulla ole yhtään ystävää? Ei, mä tulin tänne ihan yksi. Me ollaan sun ystäviä. Kivaa. Mut mä kaipaan kotiin. Mennään tästä. Setä, oota! Mä en osaa. Äiti on aina tehnyt mun rusetin. Kani kiertää puun ja hyppää kalaan. Näin. Hei setä, mikä sun nimi on? En mä muista, mä oon täällä liian kauan. Sulla on keksittävä joku nimi. Mun mielestä sä oot aika turvallinen. Ja tosi outo. Turvallinen outo setä. Aika hassu nimi. No, Turo! Turo! Sä voit olla Turo. Joo, se sopii sulle. Turo? No mä oon nyt Turo. Katri! Lapset eivät saa löytää linnoa. Sinun on eksittyä heidät. Mutta miten teet sen? Viet polulle lyhtyjä, jotka eksyttävät. Lapset on niin tyhmiä ne seuraavat. Pikkukätyrit hoitavat lopun. Yläntiattareni. Ollaanko me jo perillä? Hei, toi puu liikkuu. Etsittekö kenties tietä Limalörtin linnaan? Joo. Ja otetaan meidän kaveria Turoa. Minäkin tarvitsen apua. Onko sinunkin lapsuus varastettu? On. Löysin Limalörtin linnan, mutta hän yllätti minut ja noitui vanhaksi. Me autetaan sua, jos me löydetään perille. Kuljette väärään suuntaan. Ottakaa tämä kartta. Se auttaa teidät perille. Mutta muistakaa varoa ansoja. Mitä sä tarkoitat? Loitsuja, valepukuja. Pitäkää silmänne auki. Tuu se meidän mukaamme. Matka on pitkä ja minä olen jo vanha. Te olette nuoria. Kyllä te pärjäätte. Sehän oli ihan vanhuuden höperä. Eikä meille kika tolle. En mä tiedä. Näen tästä karttaa. Tämän mukaan meidän pitäisi mennä toista polkua. Mä en luota tähän karttaan, enkä siihen kahjoa setää. Joo, mennään tonne kauniiden lyhtyjen suuntaan. Joo, mennään eteenpäin. Toi polku näyttää paljon paremmalta. Joo. Pelottaa. Meidän täytyy olla rohkeita. Mulla on aikuisia. Mä en tuo jää yhtään pidemmälle. Onko me ihan varmasti oikealla reitillä? Mä en muista kulkeneeni tästä silloin, kun mä menin linnaan. Ui! Keitä noi oli? No oli Limalörtin kätyreitä. Onnes ne jos ohi. Se vanha setä oli oikeassa niistä ansoista. Meidän täytyy olla varovaisempia. Ei niitä näy enää. Nyt me ollaan eksyksissä. Miskä näytit sitä karttaa? Ei mulla oo sitä. Sullahan se annettiin. Mä heitin sen pois. Miksi? Ei sitä enää tarvittu. Ei oo löydettävä se. Lähetään ennen kuin kätyrit palaa. Hei! Ei näistä pikkukätyreistä ole mihinkään. Sinun on saatava kartta ennen heitä. Kyllä, valtiottareni. Kartta. Missä se on? Tähän mä sen jätin. No, tuuli on voinut viiä sen. Jäädään tänne ikuisiksi ajoiksi.
Sillä on meidän kartta. Anna meille meidän kartta. Alatte käydä hermoilleni, kakarat. Taidan noitua teidät vanhoksiksi. Et kyllä taio. Häivy siitä. Hyvä on. Pitäkää karttanne. Ette tule koskaan saamaan lapsuuttanne takaisin. Kiitos sentä. Huolehtikaa, ettei kartta joudu enää väärin käsiin. Me lupaamme. Senkin tumpelo! Mokasit kaiken! Et saa enää epäonnistua! Vielä minä heidät pysäytän.